Morje, mä oon Anton ja mä esittelen teille GB-gymin. Me ollaan tässä Hämeentiellä 153. Helsingistä päin tuleville bussipysäkki löytyy tosta kiveheitto tohon suuntaan. Ja Viikistä päin tulevat, niin voi hyppää bussista pois 50 metriä tohon suuntaan. Autoilijoille löytyy autopaikkoja tosta noin. Ja kulman takaa sisäpihalta löytyy lisää. Mennään katsomaan, miltä meidän sali näyttää. Tästä pääsee sisään salille. Ja tosta kun mennään kierreportaat alas, niin siellä on respa. Siellä voi hoitaa reenimaksut, ostaa virvokkeet ja treenikamppeitakin löytyy sieltä. Ollaan sali eteisessä. Tää voi jättää kengät kun tulee sisään. Tässä takana näkyy painialue. Siellä pyörii vapari, lukkopaini ja brassijuitsutreenejä. Tällä hetkellä on brassijuitsupainit meneillään. Tässä me on TV- ja chillailunurkkaus, eli jos tulee ajoissa paikalle, niin tässä voi hetken lueskella akkaria ja odottaa treeniä alkamista. Mennään seuraavaksi katsomaan pystyharjoittelualueet. Alright, nyt ollaan tässä pystyharjoittelualueella. Täältä löytyy kaksi korotettua kehää. Säkit, seinätyynyt. Kaikki muutkin tarpeelliset harjoitteluvälineet. Mennään seuraavaksi katsomaan noin pukuhuoneen. Täältä löytyy vessat ja toimisto. Tässä on keittiö. Naisten vessa. Naisten pukkari, mihin ei nyt mennä sisälle. Käydään täällä miesten pukkari puolella. Täällä voi vaihtaa kamppeet ja käydä sitten reenin jälkeen suihkussa. Siinä oli sightseeingi tältä erää. Ei muuta kuin tervetuloa treenaamaan.